Tervetuloa uuteen videomme. Tänään otamme Yamaha YFS 200 Blasterin tarkkaan syyniin, mikä tekee siitä niin suositun, missä sen rajat tulevat vastaan ja kenelle sen ostaminen on vielä tänäkin päivänä järkevää. Blaster ei ole moderni mukavuuspainotteinen mönkiä, vaan kompakti sporttinen nelipyörä selkeällä tehtävällä, kevyt, välitön ja sillä aidolla kaksitahtisella luonteella, joka viehättää monia yhä. Käymme läpi tekniikan, ajotuntuman, tunnetut heikkoudet ja järkevät päivitykset, jotta tiedät lopuksi, sopiiko tämä malli omaan käyttöön. Yksi yksityiskohta, jonka moni tunnistaa heti, vuodesta 2003 alkaen Blaster tunnusomaisen keulan kaksoisajovalolla. Esittelee Motorized D-osoitteesi uusille ja käytetyille varaosille. Kun Yamaha toi YFS 200 Blasterin markkinoille 80-luvun lopulla, se osui suoraan ajan hermoon. Urheilullinen mönkiä, joka tuntui kevyemmältä ja mutkattomammalta kuin isommat kuutioluokat, mutta tarjosi selvästi enemmän luonnetta kuin pelkät aloittelijamallit. Alusta asti keskiössä oli ilmajäähdytteinen 195-kuutioinen kaksitahtinen yksisylinterinen moottori erillisvoitelulla ja napakalla kuusivaihteisella vaihteistolla. Konsepti pysyi vuosien ajan yllättävän muuttumattomana, ja juuri se teki Blasterista kultin. Vähän krumeluureja, paljon ajamisen iloa. Selvin näkyvä päivitys tuli 2003, kun Yamaha muotoili keulan uusiksi ja toi mukaan kaksoisajovalon. Vuonna 2006 tarina päättyi, ei kysynnän puutteeseen, vaan siksi, että tiukentuvat päästömääräykset syrjäyttivät kaksitahtiset yhä tehokkaammin. Teknisesti Yamaha YFS 200 Blaster on miellyttävän suoraviivaisesti rakennettu. Moottori on ilmajäähdytteinen kaksitahtinen yksisylinterinen 195-kuutioinen kone, jota ruokkii Mikuni kaasutin. Yamahan Autolube-järjestelmän ansiosta voitelu hoituu erillisvoiteluna, eli sinun ei tarvitse sekoittaa bensaa ja öljyä huoltoasemalla, kunhan öljypumppu toimii oikein. Vaihteisto on kuusivaihteinen ja voima välittyy ketjulla jäykälle taka-akselille. Alustassa Yamaha luottaa edessä kaksoistukivarsiin ja takana keskusiskarilla varustettuun takahaarukkaan. Jarrut ovat sekä edessä että takana levyjarrut, mikä oli tässä luokassa pitkään vahva valtti. Käynnistyspoliin on kestävä ja yksinkertainen ratkaisu, erityisen kätevä, jos akku joskus hyytyy. Bitte sende mir den deutschen Voice-over-Text für Szene 6. Fehlt nach Original. Dann übersetze ich ihn ins Finnische. Blaster tuntuu urheiluvälineeltä ajalta, jolloin toimivuus meni näyttävyyden edelle. Kapea kate, näkyvä teräsrunko ja kompakti siluetti, joka huokuu heti, kevyt ja ketterä. Istuimen muoto on kapea, joten saat puristettua mönkiää hyvin polvilla ja siirrettyä painoa nopeasti, tärkeää driftissä ja tiukoissa mutkissa. Huomiota herättävät pienet 10-tuuman renkaat, jotka korostavat tanakkaa olemusta ja tekevät kääntymisestä todella välitöntä. Ohjaustanko on miellyttävän korkealla, mikä helpottaa ajamista seisten röykkyisellä alustalla. Mukana on myös käytännöllisiä old school yksityiskohtia. Kickstart on oikealla, rikastin on nopeasti käden ulottuvilla ja käyttö tuntuu kauttaaltaan ihanan analogiselta. Juuri tämä yksinkertainen ergonomia tekee Blasterista niin aktiivisen ajettavan. Sekä radalla että irtoalustalla Yamaha YFS 200 Blaster pääsee oikeuksiinsa. Se tuntuu kevyeltä, kääntyy herkästi ja on kaasulla sekä kehon painonsiirrolla todella tarkasti aseteltavissa. 195-kuutioinen kaksitahti reagoi välittömästi kaasuun, palkitsee siistin kytkimen käytön ja tuntuu erityisen eloisalta, kun pidät sen oikealla kierrosalueella. Kuusivaihteinen vaihteisto auttaa tässä ja tarjoaa riittävän välitysportaan tiukoille poluille tai lyhyisiin sprinttipätkiin. Arjessa se on kuitenkin vain kohtalaisen mukava. Alusta on melko jämäkkä, pidemmät ajot voivat käydä raskaiksi, eikä jatkuva pysähtely ja liikkeelle lähtö ole sen vahvinta aluetta. Yksi konkreettinen juttu, ketjuvedon ansiosta välityksiä on helppo muokata käyttöösi, kätevää jos vaihtelet polkujen ja sorakuopan välillä.